Mä otan kyllä auran. Nyt lähtee kyllä aura. Hyvä. Auran jalka vähän vipottaa. Ui. Yes, in the friendly. Kuunnelkaa tämä ASMR. Olkaa hiljaa, kuunnelkaa. Onko se hyvä ASMR? I'm around my family. No. Vitsi, mä oon kyllä pro parkouraa. Deamo on hyvä. Ja pädille ja moikka kaverit. Mä lähden pädiltä teitä karkuun. Te ootte pelottavia. Ui, mennään regressiin. Ei mä saa mytikin, sä saat se hiilijuttu. Mutta annetaan Ronille sit koko valtti, et me ei oteta valtista mitään, vaan Roni saa kaiken sieltä. Et sit se on... No joo, mäkin haluan, koska... Arvatkaa mitä, käyn eilen mun kaverin kanssa duurenkki. Mun kaveri droppasi sniperin, kun se ei tykännyt. Ei kun se ei halunnut, kun sillä oli parempi. Mä sain Epic sniperi, semmonen hiljainen ja mun lempitähtäin. No mä hittasin eilen varmaan 5 tappoa päähän sniperilla. Net. Eli sit mä otan, koska mä rakastan sniperia. Mä teen, mutta Roni, sä saat sit sieltä kaiken loppuun. Saat kaikki ne legechestit ja nää. No ei kun et saa, mä varastan se. Te aina luulette, että mä oikeesti niinku varastan sanoa jotenkin tolleen. Ja sanon, etkö? Miten? Bottia vastaan, no niin käydäänpä tappaa se bossi. Te voitte varmaan vähän ottaa sitä bossia, kun mä yritän saada mun sniperin. Jos on vielä tähtäin tai jotain hiljainen. Varkaan kun mä oon nouskouppaissa sitä. Joo, mä meitsi hoitaa bossi. Kräkki. 200 pää. Joo, äsäri tänne. Ja Biki tänne. Vaikka... Mä voin olla... Joo, mä tuun... Vittu, mä tarvitsen nopea sit sieltä, mä lupaan antaa sen sit. Joo, oota Joo, mä otan sieltä. Mä lupaan antaa tää heti. No niin, mä avaan tää. Noniin. Noniin, Roni, tossa Veikka. Ja jätä mulle alempi sniperi. Niin. Annan toi ja sitten toi. Joo, mua asettaa aivan hullut. No niin, meitsi lähtee tästä pientä edittiin. Niin on ihan totta. Mistä arvasit? Tule. Ihana joulumusiikki. Slodis. Mä tuun hakee sut. Nyt ei mun kuule linttää. Noniin.
Tule Roni, älä nyt mene koko ajan karkuun. Nyt on riftinkin päällä. Vähän tommoista. No. Joo, nyt mä aloitan nyt, kuulkaa snaippailee. Ei, tää on liian kaukana.